jos teillä on jotain vaikeuksia, kotiin saa tulla. Joo. Vennamo sanoi aikana, kun se oli meihin tyytyväinen, kun oli Leppänen ja minä, että maistereet on niin kuin, että pätkollisia, kukaan ei osaa mitään. Se oli jyrkkää, se oli kova. Kiitoksia kaikille, että tässä sanoinkin, että Jakomäessä käydään joka vuosi, oli vaalit tai ei, ja niin pitääkin. Mä oon todella iloinen, että täällä Jakomäessä meitä on tuettu aina voimakkaasti. Useissa vaaleissa olemme täällä olleet suurin puolue, myös sellaisina aikoina, kun puolue ei ollut itse suuri. Ja täällä on esimerkiksi toi Timppa, missä Timppa on? Tuolla Elon Timppa pitänyt täällä lippua ylhäällä, ja se on hienoa. Se on hienoa, että on paikallista voimaa, ja hyvät ystävät, on niin kuin joulua odottais. Enää joku 2 luukkua jäljellä ja sitten jysähtää. Ja mikään ei olisi niin mukavaa kuin lähettää terveisiä, että tuli jatko jytky. Täytyy vähän niin kuin harjoitella sitä. Mutta vielä tätä voittoa meille ei ole. Mutta kun painetaan loppuun asti, niin se tulee. Meillä on nyt todella kova nousu. Mehän emme näistä gallupeista piittaa sinänsä. Silloinkin kun ne näytti meille huonoa, niin me koko ajan tiesimme, mitä me teemme. Kun me vaan pidämme linjamme ja pysymme kansan parissa ja olemme sitä, mitä olemme, niin me kyllä pärjäämme. Mutta nämä on kyllä, kun ne eilen siitä gallupista puhu, niin ajatelkaa viime kerralla, kun tämä taloustutkimus, joka on siis pitkään ollut kokoomuksen kansanedustaja Eero Lehden omistama, niin se näytti meille viime vaalien alla viimeisenä päivinä 15,4 ja tuli 19,1. Miten paljon se on äänissä? Se on 120 000 ääntä vähemmän kuin tuli. Ja nyt kun ne lupaa 16,7, että jos se saman verran menee pieleen, niin me mennään yli 20%. Mutta se tulee vain ääni kerrallaan. Jos sinä äänestät, niin minusta tulee pääministeri. Eikö se ole reilu kauppa? Ei paljon vaadi. Ja kyllä tämä hallitus, onhan tämä nyt ollut huono ja se on moneen kertaan sanottu, mutta mä haluan sen sanoa tässä, että eihän se ole mitään laitaa, että hallituksen omat ministerit äänestää omia esityksiä vastaan. Ja nyt nämä samat tyypit tulee meille sanoa, että äänestäkää meidät valtaan, niin me teemme asiat. Miten ne tekee, kun ei ne itse esittämiä asioita ole saanut aikaiseksi? Sitten haluan ihan pari sanaa sanoa siitä, että mitä me sitten haluamme tehdä. Me haluamme nyt mennä hallitukseen. Ajat ei ole helpot, mutta Suomen suunta on käännettävä. Täällä on nimittäin moni ihminen tullut sanomaan, että me halutaan elää työllä. Me haluamme, että meidän ihmiset on töissä. Äidit tässä kävi, että pojilla ja tytöillä olisi töitä. Se on, mistä kaikki lähtee. Ja sitten me autamme niitä, jotka eivät pärjää. Mutta meidän tarkoitus ei ole suosia sitä, että ei tee, jos on työkykyinen ja saa töitä. Tämä pitää olla näin. Meillä on semmoinen työväestön puolue, joka pitää työtä arvossa. Mä muistan, kun mä menin kotiin. Meillä syötiin aina kello 5, kun Soinin Martti tuli kotiin. Ja silloin syötiin ja lautanen syötiin tyhjäksi. Mitä siinä opittiin? Siinä opittiin ruoan kunnioitus ja vähän tapoja. Jos mä olisin mennyt äijälle sanoa, että haista sinä ukkoja niin mä en olisi kävellyt enää 30 vuotta. Eli näin pitää olla, että on tavat ja kuri, koska se niin kuin suojaa ihmistä itseään. Ja sen takia niin tässä on myöskin sellaisia oikeudenmukaisuuskysymyksiä, mihinkä me yritetään nyt vaikuttaa. Yksinhän ei voi luvata, mutta täällä kävi monia eläkeläisiä pienempiä tuloja, jotka sinnittelee siellä rajalla. Sanotaan, että ei vaadita ihmeitä, mutta vaaditaan kunnioitusta, vaaditaan sitä, että tämän porukan ostovoima pitää. Koska näillä ihmisillä
Mä tiedän, oma äiti on takuueläkeläinen, 746 € kuussa. No isällä on parempi eläke. Tää menee kaikki kulutukseen, lääkkeisiin, ruokaan, vaatteisiin. Sitten mä otan yhden esimerkin, minkä takia me haluamme kuitenkin, että verot asetetaan maksukyvyn mukaan, eikä sen mukaan, että tasaisesti verotetaan kaikkia. Mä otan yhden esimerkin, minkä takia me haluamme maksukyvyn mukaan, tulojen mukaan myös pääomat. Mä katson, täällä on monennäköisiä kenkiä. Siellä on lenkkarit, siinä on lenkkarit, mustia ja siinä on nahkakengät, tuolla on kumpparit, siinä on ruskeat kengät, mullakin on kengät jalassa. Se on ainoa jätkä, jos muistatte, muutama viikko sitten Lappeenrannassa käveli paljaan jaloin kesät talvet, mutta hän ei ole täällä. Mitä yhteistä näillä kaikilla kengillä on? Niillä on nimittäin yksi asia yhteistä. Nalle Wahlroosilläkin on muuten kengät jalassa, vaikka se on hirveästi rahaa. Meitä kaikkia yhdistää näissä kengissä ei se, minkä väriset ne on. Eikä se, onko nauhat vai ei. Eikä se, mikä on kengän numero. Mutta se yhdistää, että joka parista on maksettu 24% arvonlisäveroa. Ja tämä on juuri se, että se on Nalle Wahlroosilla ja pitkäaikaistyöttömällä sama alvi kengissä. Sen takia meillä pitää olla maksukyvyn mukaan tätä verorasitusta, mutta kuitenkin niin, että yrittämistä ja menestymistä ei kuoleteta. Mutta se ei voi olla, kun noi sanoo aina, että verotetaan haittoja ja kulutusta. Sitä ne vihreät pöpisee koko ajan. Mitä haittaa se on, jos sä meet autolla töihin, tai ajat bussilla töihin, tai käytät sähköä? Tää sähkö on vielä se, mihinkä mä lopetan. Kun jokainen varmaan tietää, että kun sitä sähkölaskua odottaa pelonsekaisin tuntein, niin minäkin. Tuli valkoinen kirjekuori Fortumilta. Ja mä ajattelin, että tää on lasku. Mä avasin sen hikisin, vapisevin sormin ja vedin sen sieltä ulos. Mutta ei se ollutkaan lasku. Mä pyörät, ei tää oo tilisiirto. Mut sit mä luin sen. Arvoisa Timo Soini, nostamme sähkösi hintaa, sinun ei tarvitse tehdä mitään. Ja kun katsotte omaa sähkölaskuanne, siellä on verkkomaksu, siirtomaksu, ei tarvitse tehdä, etkä voi tehdä mitään. Ainoa, minkä voit kilpailuttaa, on se sähköhinta. Nämä ei ole haittaveroja, vaan nämä on sellaisia veroja, joihin pystytään vaikuttamaan sähköveron alentamisella. Ja nyt meillä ongelma on kustannustason liian korkea, niin kuin yksi haave, ja te voitte toteuttaa sen. Ja mä uskon, että se tapahtuu. Silloin kun äänet tulee, te tiedätte, että siellä on tää, enää siellä ei ole Tarmo Ropposta, siellä on varmaan Martti Rönkäsen murisee, että minuutti vielä. Puoli minuuttia ennakkoäänet tulee, sit se rupeaa laskeen 5, 4, 3, 2, 1. Ja sit tulee tulos siihen. Se sininen pilari, se vaalean sininen, ei se kokoomuksen sininen. Se nousee. Ja samaan aikaan Sipilän, Stubbin ja Rinteen niskassa punainen juova nousee. Tämä kun me tehdään, niin kaikilla on kivaa sunnuntaina. Kiitos. Käykää äänestämässä. Se oli jyrkkä, se oli kova prosa. Joo.